Tuu kattoo, miten tehdään rakennekynnet ylä- ja alamuoteilla ja Makerin tuotteilla. Tässä näkyykin vähän ne tuotteita, mitä mä käytän, ja ne on listattu tuohon tekstiin. Mä en tässä videossa näytä niin yksityiskohtaisesti sitä pohjustustyötä, mutta sen voi katsoa toisesta videosta, mikä on Nice Gardenin sivuilla. Mä otin itse tässä nyt rakenteet pois sen takia, että mä pystyn näyttämään teille, niin mä vaan vähän viilaan tuota kynnen pintaa tasaisemmaksi ja ne viimeiset keelit pois. Sitten käsitellään vähän kynsinauhoja ja tää Stalexin työkalu on edelleen ihan mun lemppari. Sitten laitetaankin jo primeri ja base coat ja sitten base coat kovetetaan. Sitten mittaillaankin jo muotit ja mä mittasin eka noi alamuotit. Joillain alamuotoilla pystyy tekemään niin, että se tulee tuonne kynnen allekin, mutta näillä Makerin sopii paremmin, kun se tulee tuohon päälle. Ja sieltä saatiinkin oikein kokonen ja sitten siirrytään noihin ylämuotteihin. Tässä on tosi tärkeää, että se peittää tuon koko kynnen ilman, että sinne jää mitään koloja, mutta myöskään se ei saisi tulla kauheasti yli, koska silloin se geeli tulee myös yli. Ja myöskin, jos sitä muottia tarvii kauheasti painaa, että se sopii, niin silloin se on varmaan liian pieni, niin kuin tässä videossa. Sitten mä vähän näytän, miten tämä Gel Acryl toimii. Eli sitä otetaan tuolla työkalulla ja laitetaan kynnelle, ja se tosiaan on tosi tahmasta ilman sitä nestettä. Sitten toi sivellin dipataan tuonne nesteeseen ihan pikkasen, ja sitten sillä pystyy hyvin muotoilemaan tuota geeliä. Mä itse valkkasin nyt tähän videoon tämän normirakennekeelin, kun mä oon tottunut itse enemmän käyttämään tätä näiden muottien kanssa. Sitten päästään täyttämään näitä muotteja, ja niin kuin tästä huomaa, niin tuli liikaa geeliä. Jos se pursua tollain yli, niin mä otin sen pois ihan tollain vaan, ja pyyhkäsin vähän cleanserillä. Sitten uusi yritys, ja sitä saattaa vieläkin vähän pursuta, mutta jos se on tällainen maltillista, niin se ei haittaa. Sitten kannattaa aina katsoa tuolta alta, että onko se sieltä pursunut yli, että jos on, niin sitten sitä pitää vähän siistiä sieltä. Sitten nämä muotit lähtee ihan tällainen naps. Ja myös tosi tärkeää on se, että katsotte, että se on suorassa se muotti, että se ei ole ylös eikä alaspäin. Ettei tule hyppyrikynsiä. Sitten mä mittasin vielä uudestaan ton ylämuotin, että se varmasti menee tuohon päälle vielä. Ja sitten sekin täytellään ja siis todella vähän tota geeliä, että sitä ei tarvi yhtään paljon. Sitten mä tykkään vielä tehdä semmoisen slip layerin, eli pistän vähän tota geeliä tuohon kynnelle ennen kuin laitan ton muotin. Sitten toi ylämuotti laitetaan tosi hitaasti ja annetaan enemmän painetta tonne kynsinauhan kohdalle, niin silloin se geeli ei tule sieltä yli. Ja mä pistin tän nyt uudestaan, kun se vähän tuli yli tuolta reunasta, mutta ei se mitään. Sitten olisi valmis kovetettu kynsi ja sitten toi muotti taas napsastaan pois. Ja tästä näkyykin, että siitä tulee todella tasainen ja hyvän näköinen jo ihan ilman, että viilaakin. Mutta sitten mä viilasin vielä 4 muotoon. Mä kyllä itse lyhensin tästä tosi paljon, kun mä tykkään itse lyhyemmistä kynsistä, mutta saa ihan jättää sen pituiseksi kun haluaa. Sitten nähdään ehkä yleisin ongelma tässä tekniikassa, eli ilmakuplat. Niitä tulee suht helposti, jos se muotti ennen sitä kovetusta vähän liikkuu, mutta ne pystyy korjaamaan ihan näin, että viilaa sen sieltä esiin ja sitten laittaa vielä geeliä päälle, niin se on täytetty. Mutta kannattaa katsoa sen kovetuksen jälkeen, että jos siellä näkyy jotain semmoisia kohtia, missä voisi olla ilmakuplaa, niin kannattaa sitten viilailla ne sieltä esiin ja täyttää. Sitten tehdään vähän ranskista ja päällilakkoa pistetään ja sitten ollaankin kohta valmiita. Kiitos kun katsoit tämän videon ja nämä kaikki tuotteet löytää Nice Gardenin verkkokaupasta. Tällä tekniikalla on oikeasti tosi helppo tehdä tämmöisiä tosi siistejä kynsiä ilman, että tarvii viilata ihan kauheasti. Mut joo, nämä on valmiit nyt. Kiitos kun katsoit, heippa!